kukaan tässä ei tiedä mua, koska musta ei tullut kukaan löytää tätä, mutta ihan sama. Tää on brasilialainen juoma. Ja mä oon by the way Stara. Ja mulla ei ärvikaa. Mä välillä en vaan osaa puhua. Älkää mainitko. Ja by the way, mä tulen puhumaan paljon englantia tällä channelilla. Mut mun nimi on siis Stara. Mulla on S-vika, vaikka mun nimi alkaa S-kirjaimella, mutta mulla on tämmöstä brasilialaista juomaa. Näyttää ihan vitusti joltain alkoholijuomalta, mut leikitään se alkoholia. Mä tarkoitan siitäkin. Let's taste it. Tää maistuu vähän kirsikoilla. Ihme. Mun mielestä ne ei kirsikoita, koska kirsikoita on niinku yleensä 2. Mä en tiedä mikä tää on. Mikä tää on? Mä tää lukee kaikki portugalista, koska mä oon Mosambikissa ja täällä puhutaan portugalia. Ja mä olen tällä matkalla. Ole hiljaa. Okei, tää on oikeesti hyvä. Jos löydetään kaupasta, hankin. Jos sun vanhemmat ei anna, tästä rahaa, koska ne myy sulle. Tässä ei ole alkoholia. Tää on oikeesti hyvä. Recommended. Kaksi maistaa.